Mikko Pulkkinen, mitä etua ikkunan myyjälle on iPadin käytöstä myyntitilanteessa? iPadin avulla ikkunamyyjä pystyy kulkemaan kohteessa vapaasti ja keräämään tarvittavat tiedot suoraan. Kuinka aiemmin on myyntitilanteessa käytetty tietokonetta? Aiemmin myyjä avasi kannettavan tietokoneen väliin, jonka jälkeen hän aloittaa syöttämään tietoja tietokoneelle. Tässä tilanteessa asiakas istuu toisella puolella. Asiakkaiden myyjän välissä on tällainen niin kuin muuri, kun tuo tietokoneen kansi melkein estää sen lähemmän kontaktin. Eli myyjä tekee vähän niin kuin siellä salassa omia merkintöjään. Kyllä. Laitetaanpas tämä vanhempi laptoppi tästä pois ja tulet tänne viereen, niin katsotaan tällä iPadilla kuinka ikkunat syötetään. iPad on tuollainen hyvin pieni ja mä voin tässä sun vieressä katsoa tätä, nähdä heti miltä ne näyttävät. Täältä voidaan mitoittaa ikkuna, lisätä tuuletusikkuna. Eli tästä sä pystyt laskemaan heti hinnat näillä kaikilla muuttuvilla tekijöillä. Kyllä. Tältä sivulta voidaan myös antaa alennukset kyseisille ikkunoille. Kartan avulla myyjä löytää varmasti perille ja pystyy muutenkin katsomaan eri kohteita. Esimerkiksi tämä ikkuna, niin mitä valintoja mä voin tuohon tehdä? Tähän ikkunaan voidaan käydä valitsemassa koko. Voidaan valita säleverhot. Joo, valinnat tosta, minkä mä oon tehnyt. Joo. Noin, ja mitä katsottiin äsken nuo. Niin mikäs nyt tulee hinnaksi? Kierretty. Joo. Niin ohjelmassa on valmiina kaikki syötettynä, jolloin ei tarvitse nostaa läppäriä enää asiakkaan eteen. Eli myyntitilanne on periaatteessa hoidettu. Kätevä juttu. Hinnoittelu tapahtuu palvelimelta käsin, jolloin saadaan juuri kyseisen myyjän tehtaan hinnat. Tämä iPad-sovellus, tämä on siis Joinerin tuote. Kyllä. Ainutlaatuinen tuote. Kyllä, tätä ei ole muualla maailmassa. iPadin käyttö on paljon vuorovaikutteisempaa asiakkaan kanssa kuin vanhan laptopin käyttö.